Stille Nacht, heilige Nacht, joulunyö, juhlayö. Näin kirjoitti itävaltalainen Joseph Moore jouluna yli 200 vuotta sitten. Ja antoi sitten tekstin ystävälleen Franz Gruberille sävellettäväksi tuona jouluna, jolloin kappelin urut oli rikki ja piti keksiä kurovaavaa musiikkia. Näin syntyi maailman tunnetun joululaulu, joka myös päättää Rakas joulu-levyn. Levyn sovituksessa mukana on myös enkelikuoro Lyyran, joka kohottaa tämän kappaleen ihmetyksestä kohti jouluevankeliumin ydinsanomaa. Kunnia olkoon Jumalalle korkeuksissa, maassa rauha ja ihmisille hyvä tahto.